Joo, sehän on sunnuntai. Nyt käypään. Tää käypään tuossa Stuntbikella Kaapassa ja R-kioskilla. Ja kyllä sinä kuule eilen kävi ihmettelijätä tuossa pihalla monenlaista. Mennä tuota aatto, kun ne sitten tullaan ihmettelemään. Mullahan alkoi sitten hermo palaamaan. Minä sitten sanoin yhdelle porukalle, että nyt painukkeen vittuun tätä saatana, että mikä vittu sinä nyt on. Ja mitä tiellä on niin ihmeellistä. Ne ei sanonut juuta eikä jaata kuule. Ne vaan lähti hiljakseen siitä, mutta... Siis vanha auto. Ostat vanha auto. 20 vuotta vanha auto, niin koko kylä on saatana pihassa kahtomassa. Mikä se tämä on? Onko tämä auto? Oletko sä auto hankkinut? Häh? Oot sä pottukar auto? Oot sä hankkinut? 20 vuotta vanha auto. Ootko? Ootko hankkinut? Niin. Kyllä siinä on tuo se ihmettelemistä. Joo, välillä voi Stuntbikellakin ajella, että ei sitä nyt ihan näihin lähireissulle tarvi aatolla lähteä. Jotkut ne saattaa ei jo 500 metrin matkan niin aatolla, mutta... Olihan siitäkin nyt tullut viesti, että no entäs jos se aato hajotetaan, niin... Minun pitää siihen vastata, että tota... Silloin pitää olla aika jaahopia, jos tuohon pihaan tullaan aattoa hajottamaan, että... Aato on kuitenkin niin... Aato on metrin päässä minun ulko-ovesta, niin... Ja sisällä on semmonen musta murjani, joka... Musta murjani on sisällä, joka on vartioopi, niin... Ja aato... Ja vakuutuksethan on sitä varten sitten aattoon kanssa, että jos siihen joku jotain tekee, niin... Mutta tosiaan, niin tota... Bruunohan on se ihme koira, ne on koirat kuule ihmeellisiä, niin ihmetyttää ihan nuo koiran vaistot, että ihmetyttää ihan noiden koirien vaistot, kun Bruuno ilmoittaa niinku, kun joku on 20, sanotaan, että joku on 20 metrin päässä sitä minun pihassa, niin Bruuno ilmoittaa se, mutta sitten se ei ilmoita niinku, jos sitä kävelee ohi ihmisiä. Niistä se ei välitä, mutta silloin jos joku on niinku tulossa siihen pihaan tai muuten pyörii siinä jossain pihaan läheisyydessä, niin se Bruno rupeaa antamaan heti merkkiä. Se ensin pikkusta semmoista murahtelua antaa, silloin minä tiedän heti, että sillä on joku jossain. Kerran minä menin monta kertaa siihen pihaan ja tota, minä Brunolle sitten sanoin, että älähän nyt sekkole, kun se sillä sinä ärähteli, niin tota... Sitten minä huomasin, niin siellä oli siellä kahvepana, niin pikkupoikasia puskii takana. Niin on se viisas tuo elukka kuulu. Ja sillä on naisella iso suu, kun se ottaa suihin, niin sillä on palleja myöten niin munasuussa. Ja sitten se samalla on ollut vielä tuota kielenkäreillä kutittelua persereikki. Ja sillä on tietää, että nyt on isosuinen nainen. Terve Mersu, minä tulin kotiin. Oletko sinä voinut hyvin? Oletko sinä Mersu voinut hyvin? Kuulepa Mersu. Voisi olla Mersu, että käymään tuossa illemmällä pikku ajelulla. Tässä varmaan tänä iltana kahti, jos käypi Kiuruveillä. Kiuruveillä parturissa ja... Saas äätimuuri leikata tuo hiukset multa, kun lakkaa näyttää vähän niin kuin lakkaa tuo hius pörryttämään tuossa kuin vittu David Hasselhoffilla, saatana. Mulla kun on tuo luonnonkihari, jos se pitkäs kasvo, niin voi vittu mikä pörrypiä minusta tullut. Ketto ihmisilmulla kyllä, mulla on aina hattu piässä, mutta joskus ei oo niin. Kylläpä siellä passo jyt. No niin, nyt lähdetään käymään siellä parturissa ja vähän fledaa tukkoa vähän lyhetämme ja näin pois päin. Musta mörkö lähtee pihasta. Pimpsat kostuu. Kiuruvelä tullaan aika useastikin käätyä. Että porukat asuu siellä, niin tullaan aina siellä käätyä. Joo, nyt ollaan Kiuruvelä. Lähdetään tuosta kohta ajelemaan Niemiskylään päin. Niemiskylään päin. Ketkä on Kiuruvelta, niin... Minähän olen joskus asunut Rytkyllä.
Ryttylä on semmoisen nimisessä paikassa kuin Kuivikkomäki. Kuivikkomäki. Mutta nyt lähdetään Niemiskylään. Tässähän on ennen minun sukulaisella aatokorjaamo tuossa, tässä ihan tien varressa. Tuolla niin Parrutien. Siinä on minun sukulaisella ennen aatokorjaamo. On se aika pitkä. Varmaan eikä se tule toistakymmentä vuotta ollut. Katoppa. Vittu ysi. Ei oo ku kasi. Nyt kaivettään teillä saatana pottuja. Valehetellaan pieläkkiä. No niin vittu, ja nyt kaivettään pottuja. On. Onko tuo pottu? On. Uusia pottuja kaivettu. Otapa siitä. Tuo. Uusia perunoita. Kato. Tuo. Kahtokke, kuin iso pottu. No sinulle sukulaa. Uusia pottuja. No sinulle sukulaa. No niin, nyt on uusia pottuja Sankolle. Pistä tähän potut mersu. Tää. Tämän perunanko. Rosaamunda perunoita. Nyt on parturissa käyty ja letti on lyhyt ja perunoita nostettiin ja ihan tuommoista perusmeeninkiä. Käyttiin potun nostossa siinä samalla. Niin laittaa sitä uudet potut sitten kiehumaan. Ja kyllähän se tuolla olisi tuolla, niin tuolla maaseudulla se olisi kyllä ihan paras asua, ai ai. Maaseudulla ihan paras asua omassa raahassa, ei olisi kukka pyörimässä ovilla ja näin. Niin. Siinä aamulla kuule istus ja aamukahvia joisi ja niittyjä kahtelisi. Illalla siinä nuotiolla rillallismakkarata ja vähän pimperota sitten siinä koettelis kuulee auringon laskiessa ja sanois, että hölökyn kölökyn. Että nuolastaanko neitiä tänä iltana häpyhuolten välistä? Semmoset potulaas semmonen pikku niksi nyt. Potulaas tänä iltana semmonen pikku niksi.